Oletko lähdössä kesällä matkoille? Mahtavaa. Siis mitä? Eikö sinulla ole ketään kastelemassa kukkiasi? Tee silloin näin. Aseta sangollinen vettä hieman kasvien yläpuolelle. Ota vähän lankaa ja vedä sitä jokaiseen ruukkuun. Tai tee kastelutemppu tavallisella muovipullolla. Noin ja noin. Nyt kukat saavat vettä ja sinä loikoilet rannalla. Hyvää lomaa, toivoo Ife.